Ei saatana. Mä olen niin pahoillani kaikki. Mä olen niin kovin pahoillani. Supposed to be like this. I'm sorry. It wasn't supposed to be like this. It was supposed to be different. I told you it was going to be different. But it's not. Ai vittu saatana. Mä sanoisin tässä vaiheessa ehkä normaalisti, että voi vitsit. Kyllä mä toivon, että tässä pelissä olisi jotain ääniäkin, ettei oltaisi ihan näin hiljaisessa tunnelmissa koko aikaa. Mä oon testannut tätä piliä. Joo, sen takia mulla meni niin myöhään tää striimin aloittamisen kanssa, kun testailin piliä. Ei vittu. Joo, tota. Mä olen testasin tätä sun pilissä sit yleensä äänet. Se on semmonen niinkun, toi. Mitä nämä on? Se on semmonen vinkulelu. Sit puristaa, niin sieltä kuuluu vaan semmonen. Niin siis, olin sanomassa sitä, että olen tosiaan testannut tätä peliä ihan vaan sen takia, että mä tiedän, että tää toimii. Ja by the way muuten, koittakaapa etsiä kauhupeli Kambodžasta. Niin. Tätä ei voi kutsua edes kauhupeliksi itse asiassa. Toisaalta, pystyykö kauluuskeittiä? No, joo, hei vaan Marsu. Ja hei vaan Cloudberry Fox, tervetuloa vaan teille striimin pariin ja kaikki muut mahdolliset lurkkeet siellä. En yritä, annan sun tehdä sen, mä tein sen jo. And it was a mistake, it was a horrible, horrible mistake. Mä todellakin toivon, että tämän pelin äänet ei ole liian kovalla, koska mä voin sanoa, että voi pojat, tää on aivan liian äänekäs videopeli. Näette sitten miksi. Eikö se ole pelottava näköinen? So spooky. Joo. Päivän peli on siis nimeltään se Haunted Hut. Ai, mä toivon, että tää ei ole mikään pitkä peli. Tää oli ilmanen. Mikä ei välttämättä oo hyvä merkki. Onks tää peli muuten kuinka äänekäs? Pettääks se mun ääne? Tätä mä en meinaa tullut testanneksi ollenkaan. Kuinka paljon mun pitää laittaa pienemmäksi? Nyt on vähän rotteskeletor kummitusta ei hyvin. Postit häipyy laatikosta. Joo. Justiinsa se. Niin, haluatteko, että laita peliääniä pienemmälle? Mä voin tehdä sen vielä. Siirsin mikrofonia vähän lähemmäs. Josko tää auttaisi jotakin? Pisti aika huomattavastikin pienemmälle. Töminät menossa. Ne töminät saattoi kuulua pelkästään siitä, että mä tota siirtelin tätä mun mikkiständiäni täällä. Joo. Katotaas.
kuinka tämän kanssa menee. Mä en edes tiedä, mikä tekee, mä pidän mun vasenta kättä vastilla. Tää peli ei käytä vastia, tää on pelkästään hiiri ohjattu. Sanonko mä, että tää on mobiilipeli? Se ei varmaan ollut mitenkään selkeää siitä, miten tää kuva on orientoitunut tällä hetkellä. Mä voin sanoa, että tätä oli hieman hankala saada toimimaan, koska... Joo, mä... mä päättelin. Päättelin näin. Tätä oli vähän hieman hankala saada toimiin, koska BlueStacks, joka on Android-emulaattori PClle, niin crashasi tämän pelin joka ikinen kerta, kun mä yritin kääntää tätä, koska tässä BlueStacksin pystyy tosiaan kääntämään niin kuin ennäs kännykkämuotoon, mutta joka ikinen kerta, kun mä tein sen, niin tää peli vaan lahos käsiin, niin mun täytyy tehdä se usein. Mun piti vaan vekslata tätä vitun tän ohjaaman ruutua edes takaisin, kunnes se toimi. By the way, tässä pelissä on FPS about 2. Käy one shot. Ghost mode on. Hyvä. Tämä tei. Joo, tää on tämmönen peli. Mä en enää muista, miten tätä pelattiin. Ai niin joo. Kattokaa tätä punaista konteria tuo vasemmalle ja varokaa korvianne. Älkää huomioiko tätä mainosta, joka ilmestyi tuonne ylös. Oi pojat. Oh no. The spooky things. They are going to happen. Anytime soon. No niin hyvä. Päästiin siitäkin jo heitte. Kieltämättä ikävä kauluskeittiä just. Niin on mullakin. Niin on mullakin. Älkää huoli, kun mä lupaan. Mä lupaan ja vannon, että huomisen peli on ihan oikeasti hyvä videopeli. Mikä tää laulu on tää taustalla? Screameri! No more move. No more move. No! Ei vittu! No! Voi Kambodža, te pilasitte mun elämäni. Home. Kiteytty ajatukset. Jätetään, pistetään start. Katsotaan päästäänkö mitään peli läpi. Tää on tosiaan vaan tämmönen, jos saat samat värit samaan paikkaan, niin you are a winner. Sinut voi... Mikä se sanoo? Fantastic. Sinut voi untsipata. Eikö hetkinen, se oli windsippi. Sut voi tappaa. No joo, voi mulle niinkin tehdä. Musta tuntuu, että mä oon ansainnut sen tässä vaiheessa. Mun täytyy kyllä sanoa, että mä pidän tuota lapsen ulinaa tuolla taustalla ahdistavana. Tää muuten pyörii ihan vitusti paremmin kuin viimeksi. Silloin kun mä testasin tätä, niin tässä pelissä oli about 2 vitun FPS:ää. Mä oon odottanut tätä striimiä koko vitun päivän ja mä sain joku vitun Cambodia Candy Crushin. Oh, I'm so sorry. I'm so fucking sorry. Mutta tämä on juuri se asia. This is what to expect with my streams. Mun streamit on niinkun hit and miss. Sieltä saattaa tulla aivan jotain järkyttävää paskaa, taikka sitten mä pelaan jotain hyvää. Useimmiten se on paskaa, ei välttämättä ihan tän tasosta paskaa, mutta... No more move. Pääsis mä tän kentän läpi? No. Millä vitulla toi pitäis päästä läpitte? Mut muistakaa hakee development manageriksi. Oi vitsit. Toi saakeli development manager -mainos pisti meidän FPS about 8.5. Oi vitsit. Nyt on kyllä. Voisko toi duunitori -mainos mennä vaikka vittuun tuolta? Sä syöt.
Odotan, kun sieltä lähti joku piliruudulle. Me puhuttiin tää bile... Ei sitä jo aikaisemmin, joten... Surprisingly, it would... make sense in context, kind of. Se olis kyllä most epin, jos tähän olisi vaan piilotettu joku jäätävä schlaiba... screameri. Tai katkarapu. Niin. Sitten me voidaan ostaa... kuvanauhaa. Tää on jotenkin aggressiivisen kuulostuksi menee toi laulu. Musta tuntuu, että mun pitäisi ehkä taktikoida tätä hieman enemmän, jos mä haluan selviytyä tässä yhtään mihinkään. Tää on about se, millä tavalla mä pelaisin mitä tahansa Candy Crushia tai vastaavaa. Me menetetään pisteitä, jos tota... Okei, okay, cool. Me menetetään pisteitä. Fantastic. Cool. Tästä tulee vähän Resident Evil mieleen tästä musiikista. Ja tosiaan me menetetään pisteitä sen mukaan, kuinka paljon näitä bokseja jää tänne. Tähän on piilotettu katkarapu, jolla saatais ostettua psykologinen pili. Voiko joku avata mulle, mikä on psykologinen pili? It's a psychological penis. Good. It's only in your mind. The penis is only in your mind. Se on kyllä niinku next level vitun... Toi. Mä en sano penis kateutta, mutta en tiedä, se on niinku next level joku oma penis ahdistus, kun... Yes, mä... Sen verran mäkin hiffasin, että koska kauluudessa oli psychological pictures, mut niinku... Toi, mä vaan haluan tietää, että mikä on psykologinen pippeli. Millainen on psykologinen pippeli? It's only in your mind. Niin kuin mä olin sanomassa, niin se on joku silleen... Sulla on joku next level penisahdistus, sulla on joku vitun... Kuvittelet oman peniksesi olevan maailman pienin penis, ja sitten se on oikeesti vaan sun päässä, sulla ei edes ole penistä. Se on vaan psykologinen penis. Toisaalta mä en enää ole ihan varma, että tykkääkö mä lauseesta, se penis on vaan sun päässä. En mä tiedä, onko mä ikinä tykännyt lauseesta, sun penis on vaan sun päässä, mutta... Whatever it means, I don't like it. No more move. Ei saakeli, ei päästy ihan... Ylivalottunut penis. Tässä ekas ei tarvi oikeastaan edes yrittää. Tää on kyllä aika brutaali, että tää heittää sut ihan kokonaan alkuun. Mä en tiedä, mikä tässä mahdollisesti on niin kun... Onks tässä olemassa jonkinnäköinen win condition? No more move. Fuck! Level. On tässä Cambodia Candy Crushissa tietty jotain tunnelmaa. En vaan tiedä, että mitä. Niin, tää on hyvin erikoinen peli. Surprisingly, I don't hate this. Ehkä tää on silleen niinkun... Kaiken sen Shaiban jälkeen, mitä mä oon pelannut, niin tää on jotenkin tosi semmonen... chillipeli. Vaikka tää huutaakin mulle välillä, niin... Se on ihan ok. Se on vähän niinku puhuis jostakin omasta vaimostaansa. Vaikka se huutaakin välillä, niin se on ihan ok.
pisteet säilyy, että mitä paremmin alus menee. Aaa, se, okei, mä en edes huomannut, että se tekee niin. Joo, okei, mä fukkasin tän nyt jo. Alkujärkytyksestä päästä, niin tää lienee ihan ok. En tiedä, oliko se monen tunnin odotuksen arvoinen, mutta hei, sillä mennään, mitä on. Joo. Mä olen todella pahoilla. Mut hei, huomisen peli tulee olemaan erityistä herkkua. Sen mä voin luvata jo silleen niin kuin epäironisesti. Hei, onnistuttiin tekemään tämä... tämä ennen kuin toi Screameri tuli... Awesome. Sanoiko se, että wholesome vai awesome? Oh, it's so wholesome, yes. Fantastic. Paskempiakin striimejä kattelu. Mä epäilen vahvasti, mutta jos olet, niin... Pitselen. Mä olen... Olen hyvin pahoillani kyseisen striimaajan puolesta. Jos tätä laimeempaa kontenttia pystyy tuuppaamaan pihalle, niin sitten on kyllä jo epäonnistunut elämässään seuraavalla tasolla. No more move. Level. Ehkä tästä täytyy saada oikeesti niinku iso komboi. Pitselen. Ah, this is bad. I fuck it. Onkohan noi oikeesti niinku jotain näiden devaajien tuttuja tai jotakin, mistä noi ihmeen screamerit on? Heva tapsa, kyllä. Tämmönen. No more move. I fucked it. Vittu, tää menee vaikeeks tässä kohdassa. Okei, elikkä meidän täytyy vaan saada niinku kovat pisteet heti alkuun. Tää on hyvin kummallista. Mä en oo ikinä pelannut mitään tän tyylistä. Awesome. Niinku striimissä siis. Tää on... Sanotaan näin, että tää on psykologinen koe. Tää on psykologinen koe sekä mulle että teille. Tässä kannattaa koittaa saada noin alatasot niin, että helpompi poistaa. Joo, mutta huomaa, että meillä on toi target score. Ja mitä enemmän meille jää näitä tähän, niinku semmosia, mitä mä voi yhdistää, niin sen seurauksena meiltä lähtee pisteet pois. Fantastic. Tää niinku menee hieman... Edellinen psykologinen koe oli, että kuuntelin loitumaluuppia 8 tuntia putkeen langattomilla kuulokkeilla. Sen päätteeksi järki päätä ihan vitusti. Tää ei välttistä. Minkä takia sä teit niin? No okei, psykologinen koe, jes. Mutta Jesus Christ. Nyt on kauhupeli, kyllä, ei vaan vanisu. Tervetuloa Kambodžaan, mistä tämän pelottavampaa kontenttia ei saatu pihalle. Wow, tää meni ihan vituiksi. Okei, mä koitan tehdä silleen, hitto. Mä oon tosi huono tällaisissa peleissä, koska näissä täytyy niinku suunnitella etukäteen. Silleen, että okei, jos mä droppaan noi tosta, niin sit tuolta yhdistyy jotkut. Ja, you know. I'm not very good at things like that.
itselle. Awesome, fantastic, excellent. Mä tykkään tosta kertoja äänestä. Miksi mä sanoisin sitä kertoja äänestä? Kertoja nähdykään. Mikä ikinä se onkaan, niin mä pidän siitä. Ei oo semmos niinku, siitä ei herää semmonen, että hei, tämä on kambodsalainen aksentti. Toisaalta en mä kyllä tunnistaisi kambodsalaista aksenttia varmaan, vaikka mua läpsästäisi sellaisella naamaan. Tää random generoituminen tässä kyllä aiheuttaa päänvaivaa. I fucking know, girl. I fucking know. Tosta saatais jo aika... Oi, kattokaa tätä punaisen määrää. Saisinko mä yhdistettyä tähän yhtään lisää? Hui. Tää on hyvä herättäjä aina välillä. Awesome. No, siitä tuli ihan hyvät dropit kyllä. Katsotaan taas. Ai niin joo, kun noille siirtyy vielä niinku vasemmalta, oikealta vasemmallekin. Kun sieltä ottaa tietyistä kohdista noit pois. Fantastic. Good. No more moves. Fuck. No ja tosta tuli aika rajut pointsit kyllä. Tää 6 tonnia on vaikee. Wait, what? If you don't come play with us, then we will kill you. Aika raju. Raju silleen niinku seuraamus siitä, että et mennyt leikkimään joku lapsen kanssa. Vaan tappaa sut. Meni taas tää kompottaminen nyt hieman hankalaksi. Mä otan noin fuck. Where's my mommy? I don't fucking know, girl. I don't fucking know where your mommy is. Get the fuck off my case. Fantastic. Fantastic. Tää on hyvin Resident Evil-mäinen musiikki. Hei vaan, propagandalaama. Tervetuloa katsomaan kambodsalaista Candy Crushia, kuten se on jo ehditty nimeämään tässä. It is the true game of all gamers. If you are a true gamer, you must know the Cambodian Candy Crush. You must endure the screamers! Ah, so real! Ah, fuck! So fucking scary! Metal Gear. No more. Ai saatana! Vaikka tuli niin hyviä komboja siinä. Ei muuten kauas jääty. Tästä täytyy tehdä oikeesti jotain ihan hullua komboa heti alkuun. Jos nää pisteet tosiaan, kun niitä täytyisi jatkaa vielä niinku seuraavaan mestaan. Fantastic. Candy Crush ja Dark Souls, kyllä. No juuri se. Kuinka olisinkaan voinut unohtaa tuon iljettävän vertauskuvan?
En sano siis, että Dark Soulsit olisivat iljettäviä, vaan tuo vertauskuva on iljettävä. Mua ei mikään ärsytä niin paljon kuin se, että joku on jonkun videopelien Dark Soulsille, niin eikös Dark Souls ole Dark Soulsien Dark Souls? No more moon. Täytyy toivoa, että tässä ei ole yli 5000 tasoa niinku Candy Crushissa. No. Oho, kato, failattiin eka kenttä, vittu. Fantastic. Fantastic. Aika jännä, että tässä kohdassa tulee noita fantastic juttuja noinkin helposti. Myöhemmin se vaatii huomattavasti enemmän. Mutta täytyy sanoa, että mä kyllä välillä hieman säpsähdän noita screamereita. Tää on just semmonen peli, että sä oot niinku keskittynyt kauheesti tähän klikkailuun. Tää on vähän samalla lailla, ei yhtä paha, mutta niinku omalla tavallaan hieman samankaltainen idea kuin niissä. Jos muistatte ne tota... Levola. Joskus 2000-luvun alkupuolella tulleet ne, missä täytyy seurata jotakin tiettyä linjaa. By the way, muuten mä huomasin yhden asian. Te ette nähneet mun kursori äsken. Tässä pelissä on oma kursori. Ainakaan tässä ei ole aikarajaa. Ellei tätä huuto mamma tai Meri oteta lukuun. No se on totta. Se on erittäin totta. Timeri tekisi tästä vielä kusisempaa. Mut niin, mistä mä olin puhumassa äsken? Niin, jos muistatte ne, missä seurattiin jotain linjaa tälleen näin. Hiirellä, jotain tosi pientä linjaa. Ja sitten jos sä missasit sen, taikka sitten se oli vaan ajoitettu, mutta tuli just ihan semmonen ihminen skriii! Just tollanen noi. Sä olit ihan vitun keskittynyt siihen ja sit sä vaan saakeli oksennat ja paskanat awesome. Joka puolelle, kun sä saat sellaisen sydänhalvauksen, ettei toista nähtykään. Awesome. Mua harmittaa se, että silloin ei eletty vielä niinku kunnon kamerapuhelimien aikakautta, koska mä muistan, jos muistatte sellaisen vanhan automainoksen. Jos muistatte sellaisen vanhan automainoksen, missä joku auto ajaa hiljaa tietä pitkin ja jossakin kaukana ja sit siinä soi semmonen rauhallinen musiikki ja sit se yhtäkkiä tulee semmonen niin näytettiin joskus se yhdelle kaverille, niin vittu se heitti tietokonetuolillaan sen kauheet voltit. Noitten kotisivu poistunut, onko firmakin mennyt nurin? Minkä kotisivut on poistunut? Tän Haunted Hutin vai? No okei, eli joo, näiden tekijöiden. Mä en edes muista, ketä nämä tekijät oli. Mutta mä huomasin sen, että tätä peliä on hyvin vaikea löytää nykyään. Mä satuin saamaan tän ladattua tosiaan internetin ihmemaailmasta. Koska APK-tiedostot on juttu. No more moon. Aha. Mitä tää nyt yhtäkkiä näin hankalaa? Siis RNG. Awesome. Cool. Awesome. Fukkasin tossa kyllä yhden äsken. Okei, hyvä, että mä en ole ainut, joka on joutunut kärsimään noista screamer-jutuista aikanaan.
Selkeästi on muitakin ihmisiä, jotka muistaa nämä järkyttävyydet. Ne oli kyllä jotain sellaista. Tässä pelissä ei ole mitään mikromaksuja, että se on hyvin kummallista, jos tää on niin kuin kunnon fucking impossible game. Se on hyvä, että toi timeri on kuitenkin olemassa, sen niinku tavallaan osaat varautua siihen, että toi hullut lehuutaa sun. Miten tää nyt menee näin vituilleen? Joo, se oli ne oli silloin niinku oikein kunnon spämmimateriaaleja, että ihmiset spämmäili niitä joka helvetin paikkaa. Muista, kun yritin pelata Resident Evilin kaverin DSL. Tiesi, että ne koirat tulee ikkunasta, mutta leisi DS silti helvetin nopeasti, kun se sitten tapahtui. Vanhat kunnon kerperokset ikkunasta. Klassisia videopelihetkiä. Mun täytyisi taas jossain vaiheessa ottaa asiakseni striimata outoja Resident Evil 1 -portauksia, koska voi herran jumala, se peli on portattu monelle eri asialle, mistä ihmisillä ei ole mitään tietoa. No more move. Se NES-portaus, minkä mä pelasin joskus läpitte. Se oli... En tiedä, mikä takia tuossa on Lahden kauppakeskus Karisman mainos. Ehkä sen takia, että mä tunnen yhden lahtelaisen. Se jotenkin, jotakin kautta pikkaisen, koska muun muassa Android, Google, fucking isoveli valvoo, niin ne on jotenkin kuullut mun mainitsevan Lahden jossain kontekstissa. Ja... Sen takia se on... osunut kohdemainonnaksi tähän. Nää on nyt ihan paskat RG:t, mitä tää antaa mulle. Se yhden kerran, kun mä pääsin tosi pitkälle, niin... se antoi mulle ihan helvetilliset kombot. Niinku heti alkuun mulla oli tosi paljon semmosia toisissaan yhteydessä olevia. Aha, noni. Nyt tuli aika hyvä... hyvä combination. Minähän asun Karismasta vähän alle 10 kilometriä 2 kilometriä. Sama asia. Eikä semmosia pikkumatkoja nyt kukaan laske. No more move. Level up. Google Maps on kyllä välillä tosi kummallinen, kun se heittää niin kuin aivan järkyttävät kierrot joihinkin asioihin. Fantastic. Ilman mitään järkevää syytä se saattaa laittaa sen saakeli kierro jostakin 1000 miljoonan kilometrin päästä. Hyvä, että toi ääni vielä tavallaan niin kuin varoittaa sua tosta screameristä, kun toi kello, joka tikittää ja sanoo ton bong bong, niin toi...
Sehän periaatteessa ilmoittaa sulle, että sieltä on screameri tulossa. Oho. Saataisko vielä jotain yhdistettyä tuohon? Oi! Kattokaa tätä. Look at this shit. Ah, se kertoo muuten tossa. Menepä sun siitä. Se kertoo tossa. Selection score. Se kertoo, että kuinka paljon pointsia siitä on tulossa. Herranjestas. 5-5-5-5. Okei, okay, eli joo. Äsken mulla oli pienet taktikoinnit tuossa, kun mä yritin katsoa, että mitä mä saisin noit niinku eniten väriä yhdistettyä. Niin nyt taas mä sain keltaista aika mukavasti tuohon. Keltaista sain siihen ihan kivasti. Fuck. Ton mä kämmäsin oikein urakalla. Tonkin mä kämmäsin oikein urakalla. Yes. No okei, okay, punaista me saatiin siihen lisää. That's okay. Noin, nyt saatiin just keltainen ropattua tuohon. That's quite fantastic. Tää ei nyt auta mitenkään, mä otan noin tosta pois. Ei, autapas! Saatiin violetit yhteen nippuun. Excellent. Fantastic. No nyt se menee sitä aika lailla tähän vaan, että klikkaillaan ne mitä saadaan. No more move. Level up. 10 000! Onks se nyt tosisas? Mä olen varmaan ainut ihminen koko maailmassa, joka striimaa Haunted Huttia. Ei, en ole edes väärässä. Olen. Hyvin 100% todennäköisyydellä. Mä yritän saada vihreät tähän yhteen nivahkaan. Ei oo kieltämättä mediaseksikkään striimattava. No ei varmaan joo. Voi olla hieman tota obskureja materiaalia niin sanotusti. Ei muuten tuu ikinä. Ikinä 10 000 tästä. Tää tulee olemaan aivan mahdoton. Hei vaan peiposka. Onko seksikkäin striimaaja? Mä olen seksikkäin ihminen, joka striimaa tätä tällä hetkellä. Siitäkin voin olla varma. Sadly enough. Tämä on se universumi, missä me eletään. Vain seksikkäät ihmiset striimaa kambodžalaista Candy Crushia. Ei saatana! Älä nyt huuda mulle. Mä yritän... Siis eihän tässä voi saada 10 000 pistettä millään! Tulee jotain hikistä 45 pojoa tuolta. Ei jumalauta. No more move. Tuo 10 000 on parasta olla niinku se korkein pointsimäärä, mikä tässä voi saada. Ei vitsi, taas liikesuunnittelupäällikkö, ootteks miettinyt? Ympäristöpääkaupunki tarvitsee sinua, lue lisää ja... Noni, sinne vaan. Hakemusta menemään. Niiden kompojen pistemäärä menee aika kovin ylös. Niin, se kun vaan sais tota... Sais yhdistettyä ne ympäristöpääkaupunki eli Lahti. Kuvitteleekohan tää
jotenkin tää emulaattori, että me ollaan Lahdessa. Tässä on joku juttu. Ei! Ärsyttävästi noin jää tohon väliin. Excellent. Mä olisin muuten saanut tosta äsken huomattavasti isommat pisteet, mutta mä oon idiootti. Kiitos vain kapsa, kun kävit. Kiitos vain tapsa, kun kävit katselemassa. Minä sanoin, että kapsa, kun kävit tatselemassa. Mä en osaa enää puhua. Ne salatkin sekaisin. Tää peli on sulattanut nyt jo mun aivot. Joo, kiitos vain katselusta ja hyvät pelihetket sinne. Vakoilee nyt mua. Kyllä. Se on jotenkin silleen, että siellä on nyt katsojana joku lahtelainen. Nyt pistetään menemään niitä lahtimainoksia. Kyllä se sinne duunitorille vielä menee, kun me tarpeeksi sitä uhkaillaan. Yritä koita poistaa yhtä väriä kerrallaan, mutta sekin on vähän paha, kun näitä jää tosi paljon tämmösiä niinku yksittäisiä, mitä sä et edes voi hävittää. Fantastic. Fuck, toi sininen jäi tohon väliin. No more move. Miksi hait tähän tehtävään? No kun mä en olisi jättänyt minua rauhaa pelata sen Kambodjan Candy Crushia. Ai jees, meidän koodemainonta. Se on selkeästi mennyt perille. Sen jälkeen se vaan jäi traapii päätä siitä, että hetkinen nyt. No kokeillaan, mä teen tälleen, mä hävitän nää keltaiset kaikki täältä. Sitten ehkä vähän violettiin. Eikö pistemäärä takaisinpäin, kun klikkailet niin nopeasti? I don't know.
awesome. No more move. Kuinka paljon toi imee? Viekö se niinku yhden Levoja. Pisteen per tota boksi? Koska se nyt ei oo ihan hirveen paha. Niinku yksi piste per boksi, niin se on vähän semmonen niinku I can live with that. Okei, mitäs vittua? Näyttää tuolla sivussa sen. Ai, et kuinka paljon se vie pois vai? Okei, mitäköhän tässä kannattaisi tehdä? Tää on tosi hajanainen nyt nää värit tässä. Niinku ehkä vihreistä ja sinisistä. Käväs se 6 000, klikkasit tätä komboa, putos takaisin 5700 ja rupes laskee sitä uudestaan. What? Ehkä tää peli kusettaa. Ja mitä tästä, jos nyt hävitetään vaikka violetit täältä ensin. Katsotaan mitä meillä sit jää. Niitä nyt näytti olevan kaikkein nihkeiten täällä. Sit ehkä keltaiset. Ei niistäkään mitään kunnollista näytä saava. Okei, punainen, sininen, vihreä. Voiko minäkin hakea liikennesuunnittelupäälliköksi? Kyllä, Pikkis! Juuri sinä! Voit hakea liikennesuunnittelupäälliköksi! Liity nyt duunitoriin! Musta tulis hyvä mainosmies. Viimein töitä. Ja. Haluaisitko sä tollaiseksi screameriksi johonkin videopeliin? Tää on aikamoinen peli, by the way. Jep! Tämä on todellakin... Tämä on videopeli. Tämä on se videopeli ja videopeli. Oli oman elämän screamer. Voi beans. Klippasitko sä Marsu sieltä jonkun kohdan, missä tää peli selkeästi kusettaa mua? No more move. 8500. Mikä tämä on? Katsotaan. Pystytkö sä muteen tää peli mitenkään? Pystyn. Hetkinen. Awesome. Joo, se tippui yhtäkkiä. Mitä vittua? That's fucking bullshit. Tää on kirottu peli. No on! Okei, nyt katsotaan. Nyt katsotaan oikein niinku... Mitä jos mä klikkailen nyt AV:tä? Fuck you, ghost. Okei, mitä jos mä katson niinku oikein tarkkaan? Koitetaan taas tätä niinku tietyt värit pois taktiikkaa. Seems to fuck us over more than anything.
No more move. Level up. Peli on suunniteltu niin nerokkaasti, että joka kerta kun teet virheliikkeen, tulee screamer. Ei, itse asiassa screameri tulee, jos näet tuolla vasemmalla ton punaisen counterin, mikä laskee alaspäin. Siitä tulee se screamer aina, kun toi pääsee loppuun. Katso nyt se punainen counteri iskee loppuun. Ennen kuin sä kysyt, että miksi tää on asia, niin oikein Pickings, älä kyseenalaista. Nyt ei kyseenalaisteta. Ehkä silleen, että yrit välttää yhden värin rikkomista niin pitkään kuin voi. No se voi olla ihan hyvä taktiikka kyllä. Se hetki, kun sä et voi koskaan olla niin cool, kun toi lainausmerkeiskertojääni. On muuten aika vittumaista, että se shiny, minkä sain tänään, on niin pieni power level, ettei miltei pystyy vaan olee. Ah, hän on liian heikko. Viekää hänet IV-kaivoksille, EV-kaivoksille. Puhutaan siis Pokemon Go:sta. Piki on yksi niistä kolmesta ihmisestä, joka sitä pelaa vielä nykypäivänä. Mä haluaisin vaan ottaa ton lauseen niinku out of context. Menee ihan vittuina candy, että sen saa ylös. Do what you wish with that sentence. Ah, fuck. Pitselen. Ui, tosta saadaan siniset yhteen, noin. Sitten me saadaan lisää sinistä. I keep fucking it up, fuck! Mä jotenkin teitä vedin tän niin vituiksi, kun siinä oli mulle jo ihan hyvä kompoon alku, mutta onnistuin kämmähän senkin. Ai suck. Päästiin just 6000 päälle. Sano niitä kändyiks, ettei lapset pelästy Viagra-sanasta. Nyt hetkinen! Soittakaa poliisi! No more move. Level up. 10 000 on kyllä oikeesti aivan vitun mahdoton. Violetit vai keltas? Keltasta olisi kyllä tosi paljon. Get good screamer pilipali pelissä. Mä gittailen goodiksi tässä nyt pikkuhiljaa.
Fantastic. Tässä on aika hyvä kombinaatio keltaista. Jos mä otan nää pois. Tai tippuu Okei. Se tekee noin. Didn't really help. Good. Excellent. Mä sain melkein kaikki noin jopa pois. Ja silti. 8400. Imen nyt mun 8400 pingastani. Saakeli. Pitäis lähteä keskiviikkona Jyväskylään eikä innostais yhtään. Mitä helvetä se Jyväskylästä? Sulla on ihan kummallisen pitkiä noin matka pääsykokeen. Hetkinen, eikö sä nyt oo koulussa tälläkin hetkellä? Niin, yliopisto, okei. Okay. Meinaatko se sitten vaan kuittaa amikse? Isoihin kompoihin. Niin. Se vaan on jotenkin hankalaa. Niin kun se nyt varmaan on tarkoituskin olla, että en mä nyt sitä sanoa, etteikö niinku... Tässä ei ole mitään erityistä ongelmaa sen kanssa, oli sit se on pakotetusti vaikeeta, mutta... Mutta... No, tosta nyt saa violettia aika runsaasti. Joo, ei näillä niinku kahden ja neljän komboilla ei tee yhtään mitään, nää on ihan roskaa. Ei, tossa olisi ollut... No, menetettiin huikeet 45 pistettä tossa. Sinänsä se olisi muuten ok, mutta se matka... Mut neljä tuntia edestakaisin ei kiinnosta. Eikö sulla hyvä syy sitten olla koskaan menemättä kotiin, kun sä asut niin saatana kaukana siinä vaiheessa? Aso Jyväskylä olisi lähempänä meitä muita normaalimpia ihmisiä. Mitä kauemmassa pääset Imatrasta, sen parempi. Jos haluaa mahdollisimman kauan, saakin Rovaniemellä, mutta sit se olisi kaukana kaikesta. Ei nyt mennä ihan hullutteluksi tämän asian kanssa. Hmm.
vittu ei vieläkään yhdisty. God fucking, where's my money? Street thug ghost. Aave, where's my money? Terveisin Aavekadulla. Mä käyn välillä liian ahneeksi näiden tota, kompojen kanssa. Sitten mä yritän hakea liian isoa kompoa, niin sitten se lahoo käsiin. Tää on sinänsä niinku ovelasti tehty videopeli kyllä. Tässä on semmonen you will, cool. You will fuck up eventually. Systeemi. No more move. Päästiin justi josta 3 dona ylitte. Level. Okei. Mistäköhän väristä tässä nyt sitten? Jos mä haluttais toi 6 tonnia vielä mielellään silleen, että se meni reilusti ylittää sen 6 tonnin seuraavaa mestaa ajatellen, niin mikä toi, mikä olis tota... hyvä hävittää täältä ensin. Nyt on taas niin sekaisesti tätä väriä, että tää ei nyt niinku... Oikein mikään ei yhdisty kunnolla. Punaisesta me ei ainakaan saa yhtään mitään. Mitä muuten jos me painataan pausenäppäintä? Ei mitään. Mä ajattelin, että mä olisin saanut edes keltaiset jotenkuten lähelle toisiaansa, mutta tein semmoisen so-called pro-gamer movie mun elimistölle, että meni johonkin 20 asteen se kylpyy samalla kun se on jäätelöä. Pikki mitä vittua. Ei ihme, että sun saakeli keho yrittää vaan niinku saada sua loppumaan, kun sä teet tällaista paskaa. Se oli hyvää, mutta ideana äärimmäisen huono. Nyt on hyvä vielä. Mä en oo ikinä kuullut, että kuka seis vittu kylpysjäätelöä. Toi on kyllä niinku next level vitun Fat America shitti. Google, miten sä nyt oot hakenut Googlesta? Piki sä huolestutat mua niin monella tasolla. Come on näiden pisteiden kanssa. Laitoin, että eatin ice cream in bath Google ja sieltä tuli vittu lapsia syömässä jäätelöä ammeessa. Ja kun FBI ei olisi tarpeeksi lähellä ovea. Sä... Ai niin joo, tehdäs mut tämmönen pro gamer move. More games, en mä uskalla klikata mitään näistä. Mikä toi tähti on? I regret that immensely. FBI bikini ikkuna täpänä. Onks Dance Gameillä tommonenkin emote nykyään? Tai joku Halloween emote? Game... Copyright... circa... 20... Circa. Miks... Copyright 2014 by Oshia Studio. Game designer ERU. Art director Jock Chivalry. Tu mikä sukunimi?
Chivalry. Programmer Prom Rithi. Sound editing Chuor Bun Seng. Tässä. I see. Don't do it! Mutta kun tekee mieli. Hei kato, Twitch chat tuli kattoon massan pelaamista mainokseen. What? Siellä me katsotaan, kun misplay... Ah niin, ihmiset tuli tonne ylös. Kattelee vaan vihasena. Saatana, älä poista sitä siitä kohdasta, menee vituiksi. Ei! Ja sittenhän kaikki menikin vituiksi. Ja Big Kings oli vaan ihan, että Jamero! Kuka haluaa olla naishahmo? Niin, kyllä se varmaan... Varmaan tuota Resident... Bide-suihkukäyttäjällä menee. Oli kyllä aika osuva imitaatio meikästä. Biki, mä en pidä siitä, kuinka sä väärinkäytät Japania, sitä koko helvetin maata. Sä oot kyllä sellainen meemitieteiden maisteri, että se on harvillista, että tuolla alalla ei ole työpaikkoja. Toi ei ottanut mua nyt yhtään, että noi yhdisti tuolle. Awesome. Mä en edes suosti lukee ääneen noit sun viestejä. Järkyttävää paskaa. Please make it stop. Tätä isommaksi mä en kyllä komboa tuu saamaan. Kuka mun linnut lähettää tekstiviestiä? Tämä on pahempi screameri kuin ne naiset tuossa aikaisemmin. Mä en halua katsoa tuota videota, siellä on Jägermeister pullo. Okei, tätä isompaa komboa mä en oo tulossa saamaan tästä. Fantastic. Biki, mä pyydän Marsua poistaa sun kaikki privilegiat Discordista, elikkä siellä olemassaolon, jos sä et lopeta. Mitkä privilegiat? Mä just sanoin, siellä olemassaolo. Screamer timer luovutti. Mä laitoin sen sieltä pois, sieltä päävalikossa oli tota... No more move. Ghost mode on ja off. Mä laitoin sen ihan vaan sen takia, että... Mä oletan, että kukaan ei oikeasti halua kuunnella sitä.
kuka nyt oikeasti nauttisi siitä, että heille huudetaan jatkuvasti. Piki, sä oot ihmishirviö. I want you to know. Tarvit 25 pojoa jokaisella rundilla, eli tarvit ainakin yhden semmosen ison kombon per jokainen. Tästä sais ihan vitun hyvän, mutta kun nää nyt ei oo... Mulla meni jossain vaiheessa joku vituiksi. Fantastic cool. Fantastikul! No more move. Level up. Jos... mä oletan, että kukaan ei oo nähnyt sitä mun helvetin vanhaa striimitallennetta vuodelta 2012, missä ei näy mitään muuta kuin pelkkiä pikseleitä, kun kuvallaan tuoda aivan vitun shaipaa. Mutta toi, siinä on muistaakseni kohta, missä mä vaan juoksen ympyrää amnesiassa ja huudan, että it's fantastical! Ei se ollutkaan amnesia, penumbra. Jos muuten sanon testicle samalla tavalla kuin lausuisit Hercules, kuulostaa todella paljon tärkeämmältä testicles. Sitäkö sä nyt meinaat? Mitä on testicles? Ei video. Okei, tässä kohdassa mun täytyy ihan oikeesti yrittää järkeillä parhaat mahdolliset vaihtoehdot itselleni, mutta kun tää ei nyt näytä kovin... Tämä ei ole kovin kawaii desu. Ja silleen... Ei! Mun ei ollut tarkoitus painaa tuot. Voi perkele. Ei jumalauta! Ei saatana! Ei tää... Fuck me in the anus. Fantastic. Siis tää on niinku paras pistemäärä, minkä mä oon tässä pelissä ainoa. No more. Päästään tonne... No. 8000 paremmalle puolelle. Se on niinku... Eikä meidän täytyisi pyrkiä siihen 2500 komboon. Kuinkahan paljon siihen tarvitaan näitä yleensäkin niinku lähtökohtaisesti? Yli 8600 on paras mitä oot saanut. No joo, mut joka tapauksessa. Nowhere near what's needed. Excellent. Fantastic. No more move. Levola. Levola. Fantastic.
Jälleen kerran tohon jää tonne ärsyttävää blokkipaska tohon väliin. Awesome. Tässäkään ei ole mitään semmoista, mitä mä oikeesti niinku saisin järkevästi yhdistettyä. Kaikki on tämmösiä hyvin hajanaisia värejä tää pitkin poiki. Saatana. Hää, no niin. Mikäs me jäi? Just kysyä, että saanko me penniä mikin. Ei. Mä olen aina halunnut tehdä noin. Nyt me ei päästy edes 6 000, niin tää setuppi tässä oli ihan paska. Vitsit. Kyllä se striimaaminen on hauskaa. Se on hyvä, kun tässä tallenteessa, jota kukaan ei tule katsomaan, koska mitä vittua, pelaa jotakin helvetin kambodsalaista Candy Crushia. Kukaan ei tule tajuamaan, että mikä tässä on niin kovin hauskaa. Ei saatana. Oho. No, nyt me kaikki ollaan saatu haluamamme. Mutta nyt, mitäs helvettiä? Siis no, jälleen kerran, kattokaa tätä setupia. Tää on ihan hirvittävää. Tää on niinku aivan jäätävää shaipaa. En mä niinku saa yhdistettyä mitään kunnolla tässä. Ei helvetti, tää on ihan ripulia. Ai, nyt jos mä saisin noin yhdistetty. Oho, ja muita kuoleman ääniä. No ei tää siltikään auttanut vaan kyllä oikeestaan mitenkään. Tästä komposta saa 400. On varmaan, ettei tätä kukaan koskaan päässyt läpi itte. Mut hei, mä olisin ensimmäinen. Kelakaa, mikä kunnia. Sitten voisi alkaa speedrunaahan tätä peliä.
Kelakkaa, mikä epäkunnia. There is no honor. Only darkness. No more move. Oh, no more move. Ei päästy edes lähelle 2000. Oi vei. Excellent. Jos toi tippuu 2, niin mä olin kusessa noiden kanssa se jaata. Ei näillä varmaan ole mitään kunnon systeemiä, mikä tarkistaisi, että noin oikein jaoteltu. Ei varmaan. Mä oon aika varma, että tää on ihan vaan tää niinku 100% RNG, että voiko se saada sieltä hyvät startit itsellesi tai et. Tää on niin semmonen juosten kustupeli. Tää on vaan niinku, ne on vaan tehnyt tän ja ollu silleen, että yes, we get money from this, cool, cool. Ja oikeestaan kukaan ei hyötynyt siitä millään tavalla mitään. Awesome. Mä annan ton mennä loppuun ennen kuin mä klikkaan seuraavaan, no niin. Awesome. Mä pelkään, että se muuten alkaa poistelee noit mun pisteitäni. It seemingly did that already. Jaa, mä olisin saanut isomman pisteet äsken. It was Fugens. Level up. Aika lähellä sitä tarvittavaa määrää. Se on niin kun vitullisesta tuurista ja tarkkaavaisuudesta kiinni, että kuinka tää menee. Halutaanko me kerätä tässä? Me saadaan ehkä kerättyä punaiset yhteen. Kind of. Ei! Itse asiassa joo. Toi oli aika perfect deal. Siinä on punaisia nyt aika hyvin niputettuna. Jos me droppaan ton 2, niin se ei auta mitään. Iltalehti päätti jatkaa käristyskupoli sanaleikkiä. Nyt Suomen yllä hilluva ilmamassa kalistuskupoli. Kalistuskupoli! Marsu, voiko sä mennä bännäämään Iltalehden ihmiset niinku kaikesta? Helvetin pelottavaa kyllä tää liikesuunnittelu päällikö, ei vaan randomiksi. Mä olisin voinut vaan niinku laittaa ton niinku yläreunan mainoksen piiloon, mutta where's the fun in that? Totta kai me halutaan nähdä, mikä me voidaan olla isona. Tervetuloa vaan tosiaan tähän kambodžalaisen Candy Crushin pariin. Jos me dropataan nää yhdellä. Mulla on melkein plääni tässä. Ai, fuck it.
I absolutely fucked it. Niin kuin mä sanoin, mulla oli melkein plääni tossa, mut mä en ottanut huomioon sitä, että mä oon idiootti. Itsellen. Awesome. Ja sit silti olisi saanut kuin joku 700. You done did the dumps. I sure did. I sure did. I am doing the dumps already. Look at me, I'm... I'm fucking dumb. No more moon. Meidän just taas saada joku ihan jäätävä pointsi vyöry tästä, mutta näillä RNG:llä se ei tule ikinä tapahtuu. Mä en edes näe tästä niinku mitään järkevää patternia, minkä voisi yhdistää. Kaikki on vaan kusta ja paskaa mun silmissäni. Mut hei, ainakin me voidaan olla liikennesuunnittelupäälliköitä, joten not all is lost, I guess. Tässä pitäis niinku ylhäältä alkaen alkaa ensin poistaa noit tiettyjä värejä. Tuo 10 000 pyynti on kyllä ihan sairas. Ei, siis tästä ei tuu yhtäkään hyvää taaskaan. Mä voin niinku tehdä tämmösiä jotain nihkeitä parin blokin heittoja, mutta... Ei se vaan, ei oo tarpeeksi. It's not enough. It's never enough. No more moves. Fuck me. Se 8600 on helvetin lähellä, mut se vaan on niinkun todella surkee niinkun verrattuna siihen 10 000, mikä sä tarvisit. Mä haluan päästä edes sen 10 000 yli, että sen jälkeen mä lasken itteni voittajaksi. Jos sen jälkeen tulee joku 20 000, niin sit mä voin vaihtaa haaskat tiskiin. Mut mä haluan edes sen 10 000. Sit mä oon niinkun... Sit mä voin sanoa, että I'm master at Cambodian Candy Crush. Okei, no mun täytyy saada noi siniset laskettua tuolt. Mä nyt päätin, että mä yritän ottaa sinisiä tässä. On tosiaan välis yhtään sinistä, oh for fuck's sake. Paitsi jos me saatais tää koko seinä vedettyä tästä, mut how the fuck would that ever happen? Awesome. No, koitetaan sitten saada vaikka punaiset. On tässä nyt muutama punainen. Yksi vihreä jäi tohon väliin pilaamaan kaiken. Awesome. No more move. Mut hei, me saatiin ekasta 2200.
Jos toi tarvittava määrä nousisi tässä 10 kun ylöspäin samaa tahtia, niin ei se olisi sit vaan mahdollista. Niin, aika lailla. Mä veikkaan, että seuraava hetkinen tonnista 3000, sit 6000, sit 10000. Ei näin edes nouse mitenkään loogisesti, ellei tässä sit oo joku tota. Niin kun... Se on järkevä. Miksikä niitä nyt sanotaan? Joku järkevä lukujona, mitä se jahtaa, mutta en mä usko, että se on. En mä usko, että niinku 1000, 3000, 6000, 10000 on mitenkään niinku mitään logiikkaa seuraava. Annoyingly enough. Punaiset näyttää tosi huonoilta tässä yhteydessä. Ehkä mä haluan niistä eroa. Eikä noita vihreitäkään saa kyllä mitenkään järkevästi yhdistettyä. Niin sit se olisi vähintään mä mietin, että ehkä joku 12K, mutta... Jos se nousee esiin 2000, sit 3000. Itse asiassa nyt mä löysin se selityksen siihen, miten se nousee. Se nousee aina niinku tuplate. Tonnista se nousee 2000. Sitten seuraavaksi 3000, ja mä en nyt sano, että tästä luvusta, että 3000 tuplaten, mutta toki 3000 kertaa 2 on 6000, mutta se niinku yhdestä tonnista, niinku periaatteessa kun tämä peli aloittaa, se nousee 0-1000, eikä tonni. Sitten se nousee 1000-3000, eli 2000, 3000-6000, 3000, 6000-10000, 4000, eli sitten se on joo, 15K on sitten seuraava. Mitä se pyytää? Elikkä juurikin näin. Näin se laskutoimitus menee. Jos se seuraa mitään logiikkaa, niin 15 000 pitäisi olla seuraava pyynti. Mikä on aivan älytön. Eihän siihen saatana voi kukaan päästä. Mitä vittua mä oikein tee? Tonne jäi toi yks... Saatana! Meni aivan käteen tämä. Mä yritin taas olla itseäni askeleen edellä, jonka jälkeen mä olin vaan niinku itseäni 3 astetta takana. No more move. 3000 pojoa per rundi, ja se ei oo millään helvetilläkään mahdollista, niin. Fantastic. Noikin oli tosi hyvä kombo ja niistä ei saanut yhtään mitään. No more move.
Ja nytkin päästi just päälle 6000. Se oli se yksi paskarundi siinä välissä, joka kusi kaiken. Sen jälkeen ei ole edes niinku mahdollisuuksia selviytyä mihinkään. Uskomattoman brutaali. Siis tää todellakin on Candy Crushien Dark Souls. Tää uskomattoman brutaali. Brutaali niinku tota. Siinä miten tää toimii. No more move. Ei mennä nyt vittu penistä. Niin tuo lukeekin mun best score 8650. Voi skigels kagels. Lääkkeet! Ja kiitos vaan Cloudberry katsomisesta. Nähdään taas seuraava kerran. May the medicine help you in living the life of not dying. Outoihin lauseisiin. Niihin mä erikoistun. Joo, huomenna jotain järkevämpää peliä. Sen on vain tapahduttava. Luotan sun sanaas nyt. Kyllä se, mä olen testannut sen peli jo kaikki, niin se pitäisi olla asioiden kunnossa, mutta... Niin. Jos me jää rekan alle, niin sitten asiat saattaa olla toisin, mutta... Toisaalta se, että mä oon testannut pelin, ei ikinä tarkoita yhtään mitään. Jos me testaan joku peli, niin se vie todennäköisemmin räjähtää käsin vielujempaa. Jos se tulee joku Vinku Intian... Kauluun Candy Crush, niin sit alkaa sattua. Seuraava peli... Huomisen peli on Taiwanista. Sen verran mä voin sanoa. It is a Taiwanese game. Of the Taiwan kind. Taiwanissa tulee hyviä pelejä. Se on totta. Se tulee kyllä hyvin harvoin pelejä, mutta yleensä ne on aika laatua ollut. Fuck, noin meni väärinpäin noin kaksi. No more move. Level up. Joo, nyt ei pääse taas sinne 2000. Okei, vihreät ehkä voisi olla sellainen, mitä voisin nyt koittaa yhdistellä. Että näitä ei voi yhdistää mitenkään, kun ne on samalla, vaikka ne on samalla rivillä. Täytyisi olla kuitenkin joku siinä välissä. Toi menisi niin paljon alemmas, että ei ole kannattavaa.
Mä en näistä vihreistäkään kyllä saa yhtään mitään tässä. Nää vihreäkin on ihan fucked up. Fantastic. No, jotain niistä on yhdistettyä, mutta okei, mä droppaan 3. Katsotaan se. Joo. Ne vihreät yhdistys siellä. Periaatteessa mä droppaisin tän, niin joo. Itsellen. Noin. Sitten nuo kaksi yhteen tosta. Sitten mä en taida voida saada vihreitä enää tältä enempää. En vaikka mä tekisin näin. Itse asiassa. A little bit more green. In that. Mitä muuta mä tästä en oikein saa läiskästyä yhteen. Awesome. No more move. Level up. 2200 pelkästään tosta, niin, siis se täytyy olla niinku, sä oot ihan oikee siinä, että sun täytyy niinku saada tässä niinku vähintään se 2500 kombo joka rundista, tai edes lähelle. Ja sitten mitä muuta paskaa siitä nyt sitten saa päälle, siis joku tommonen 2200 kombo. Täytyis vaan saada niinku yhtä väriä pelkästään niputettua. Mikä tässä voisi olla sellainen niinku paras mahdollisuus. Violetti ehkä. Violetti on tosi paljon. Se voisi olla ihan niinku yhdistämisen arvoinen yksilö tässä. Niin, siinä on se, että sit kun sieltä voisi poistua välistä jotakin, niin kun ei näitäkään, en mä olisin voinut edes saada tätä parempaa, koska vaikka mä kuinka olisin yhdistänyt niitä, mä kattelin niitä mitä siellä välissä oli, niin ne välissä olevat vaan ei olisi antanut yhdistää tän enempää näitä, mikä on ihan perseestä. Tää miettiä se 5 siirtoa eteen, niin jos mä uhraan noin. Joo. Okei, mun täytyy uhrata yksi nippu noit violetteja. Mä sain edes. Tostakin saa 720. Mitenköhän toi kombo edes toimii? No more move. Ei jumalauta. Tää meni ihan käteen. Okei. Paras yhdistelmä. Noit sinisiä mä en ikinä tuu saamaan yhteen. Toi vihreä ei voi lähteä tuolta mitenkään tuolta välistä. Jälleen kerran niin en, näitä punaisia mä en saa yhteen. Tässä ei ollut yhtäkään semmoista. Tässä olisi ollut tuo yksi punainen, mutta mä en olisi saanut ton päälle dropattua yhtäkään vihreät järkevästi. Tää peli, ollakseen mitä on, niin tää peli vaatii aivan liikaa aivotoimintaa multa.
fantastic. Awesome. No normal. Level up. Awesome. No more move. Level up. Nää on ihan järkyttäviä. Nää setupit nyt taas. Ei yhtään semmoista niinku, missä olisi paljon samassa. Mä rikon nää kaks. Noit lee vähällä. Ne yhdistyis noihin kahteen, mut se ei auta mua mitenkään, koska sit se on... Mä uhraisin kaks kahden tähden, niin se ei auttaisi mua mitenkään. Mm. Ei se ei auttaisi kyllä missään vaiheessa. Ehkä jos mä otan noin ja noin ja tuosta. Sitten mä voin ottaa nämäkin pois. Itse asiassa vielä nämäkin mä voin ottaa pois. No joo okei, se vaihtuu vaan. No toisaalta toi yhdistö tuonne, niin se nyt ehkä on jotenkuten avuksi. Noi ei oo nyt tasan vieläkään. Eikä ne menekään. Siellä on toi yksi sininen, joka taas on kaiken tiellä. Excellent. No more move. Mut se siis... Niinku se, miten tää kombo toimii tässä pelissä, niin se eskaloituu aivan vitusti. Ja sitten taas se toimii myös päinvastoin, että niinku vaikka sä kuvittelisit, että okei, mulla on näitä nyt 10 yhdessä, niin niistä saa joku 200. Sun täytyy oikeesti saada niinku melkein puolen kenttää itsellesi. Onks mä vaan niinku heittää tuolta retryä? Niin kauan, että tulee hyvä. Resettaisin heti ekan jälkeen, jos ei saisi vähintään sitä päälle 2 tonnia. Sitten pitää saada lähes täydelliset rundit, että pääsee siihen 10 tonniin. Niin, jos ei ekasta saa sen vertaa. Sä oot kyllä ihan oikees. Se voisi olla ihan järkevä taktiikka. Mitä sitä turhaan väkisi yrittää edetä? Fantastic.
Ai vittu, mä menin rikkomaan tuon välikön tosta. Awesome. No more move. Aha! No. Level up. Melkein 2 000. Toi on jo niinku yksi parhaimpia, mitä mä olen saanut tässä. Noista ekoista rundeista. Se olisi voinut olla kyllä parempikin. Siniset. Jälleen kerran sinne jää toiset typeret paskat tonne väliin. Mitä ei saa rikottua millään. Paitsi ehkä tekemällä näin. Oh, varovasti. Mä sain pari lisättyä siihen, hirveästi auttanut. Pelkästään noin 4 tekisi jo paljon, jos ne sais tuohon. Saatais sitä niin jo 1400. Best I can currently do, apparently. No more move. Level up. Kattokaa nyt tätäkin. Ei oo huono, mutta niinku kattokaa nyt tätä. Nyt tuli taas tämmönen, mistä on lähes mahdoton saada mitään. Tässä ei niinku, ei tässä voi yhdistää oikeastaan mitään. Tää on ihan järkyttävää. Miksi? Tässä kohdassa pitäisi olla se 5 000. Niin, no mulla on niinku tosi lähellä. Mut sitten tää peli antaa mulle tämmösen rundin, missä ei pysty niinku tekemään literally mitään. Ei tässä on niinku, no on niin tasaisesti jakautunut nämä värit pitkin kenttää. Ei, siis niinku mä en edes pysty aloittamaan mitenkään järkevästi tätä. Ehkä punaisia tai ehkä sinisiä, punainen tai sininen. Mut kun kumpikaan ei yhdisty mitenkään silleen könttänä. Voita saada sinisiä. Vittu. Mitä paskaa. Tohon saisi vielä toisen punaisen, niin se auttaisi ihan helvetisti. Ihan vitu hikisiä pisteitä, mitä tää antaa nyt. No ei tässä ole, tää on hävitty peli. Ei päästy edes lähelle 7 000. No. Joo, se tiputti. Vittu, toi oli paska. Violettia ehkä? Joo, ei. Give me another one. Sinistä? Nope. Fucked it. Okei, nyt sininen näyttää aika hyvältä.
että saada täältä niinku ylhäältä pikkuhiljaa tiputeltua näitä alaspäin. Jos mä nyt tiputan tuon kahdella, niin se hajoaa. Tota ei saa tiputtaa, tota ei saa rikkoa. Se jos hajottaa niitä on fukker. Ei nyt auttanut mitään. Okei, se oli parasta mitä me ekan rundissa aikaa. Ei taas tämmönen. Oh god. Mä en odottanut, että tää peli on jos näin vitu intensiivinen. Mikä väri? Oh. Okei, keltaisia mä en tuu saamaan yhteen. Keltaiset ei tuu onnistu. Punaiset tai vihreät. Mut tässä vaiheessa se täytyisi valita, että kumpaanko mä haen. Keltaiset nyt voi tuhota tuolta. Ja violetit kannessa. Punaiset vai vihreät? Kumpiko näistä nyt niinku johtaisi parempiin lopputuloksiin? Sitten se onkin sininen, se on oikea vastaus, mä syön itteni. Mitä vittua nyt? Hei vaaku. Tää on ainut kauhupeli. No oikeestaan tää oli ainut peli, minkä mä löysin, mikä on tehty Kambodžassa, mut sattumalta se oli kauhuteemainen, joten jeehi. Tervetuloa tähän hulluuteen. Ei vittu. Ei vittu, se vastaus taitaa sitten oikeesti ollakin sininen. Oh my god. Aku, sä oot putslemestari, auta. Pitäis saada mahdollisimman paljon samaa väriä dropattua samaa. Ja ainoastaan sellaiset, jotka koskettaa toisiaan, voi tuhota. And I fucked it. Päälle 3 000 tässä päästään. Se ei nyt ole ongelma. But my indecisiveness was my downfall. Okei, kakkosrundis päästiin taas melkein 5 000. Sitten kolmosrundin tehtävä on kustamua vai ihan täydellisesti nilkoille. Tiritti, tiritti, ti,
Se oli non copyright Super Mario. I'll be here all night. No, en mä oikeastaan tää on enää kuin puolen tuntia, mut se... Fuck me. Ei kyllä mene nyt hankalaksi tässä näin. Antais panoa aaveet jotain lisäpisteitä, kun niitä klikkailee. Hei, tätä voi klikkailla. Hämmentävää. Jos se pistää ihan todella alas. Weird. Jännä, että tätä pystyy itse siirtämään. Ah, niin, tietysti tässä on semmonenkin. Musta vähän tuntuu, että mä en oo vaan tajunnut sitä, mutta samalla kun toi counteri menee siinä normimoodissa, niin sitä täytyisi klikkailla aina ylöspäin, että se ei laske loppuun asti ja siitä tuu sitä kauheat huutoa. Tää niinku yrittää pistää sut multitaskäämään tää peli. Mä oletan, että se toimii silleen. Mä voin kokeilla sitä vielä jossain vaiheessa. Okei, mutta nyt me ollaan yhäkin vaikeiden valintojen äärellä. Mitä me ollaan tuhoamaan tästä? Niin kuin ehkä mä yritän saada siniset taas yhteen. Maybe blue ones. Maybe baby. Okei, tosta saatiin ihan hyvä kombo yhteen sieltä, niin... Fantastic! Okei, okay, mun planini yllättäen toimi. This never happens, what the fuck? Vitun nihkeen pisteet jälleen kerran. Vaikka näinkin paljon sai yhteen. Fantastic. No more move. Ugh. Level. On niinku vaan tonni liian vähän tällä hetkellä pisteitä taas. Tästä pitäisi saada joku ihan älytön kombo. Mä en odottanut mitenkään, että tää peli olisi näin saatana stressaava. Mitä helvettiä? Violettia ehkä. Pitäis saada joku vihreä dropattua tonne. Nyt se on ihan täysin kustu. Awesome. Good. No more move. Ei tule edes uutta ennätystä. Niin vittu mitä pylly. Maito. Pylly maito, hyvin helvetti. Kamala ajatus. Katsotaan, jos mä laitan ton Ghost Modin päälle ja heitän startin, niin pystynkö mä... Ei. En pysty. Okei. Okay. Eli tässä ei ole mikään multitasking-systeemi. Takaisin homeen, koska mä en jaksa kuunnella sen huutoon. Ai, tämä ei auta mua mitenkään.
Ois Googles. Mä voin koittaa saada tästä jonkun. Jos en mä saa mitään hyvää heti alkuun, niin mä seuraan Marsun ohjeita ja resetoin vaan koko paska. Ei, joo, ei tää on ihan surkee. Ei pysty saamaan mitään hyvää. Ohoho! Ei perkele, mä olisin muuten tostakin voinut saada. Ja saan vieläkin. Fuck yeah! Fantastic! Herrajestä, me saatiin meidän seuraavankin rundin toi kuota täyteen tästä. Tää oli kyllä niinku räjähtäviä alku tähän mennessä. Jesus Christ. No more moves. Tommosia kun tulis enemmänkin. Level up. Ja, no niin, hyvä. Päästiin tääkin läpi. Okei, mut mitkä mä tästä yrittäisin saada yhteen? Voi RNG. Punaisia ehkä eniten. Keltaiset näyttää olevan helvetin epämääräisiä. Mä koitan noita keltaisia nyt napsia tuolta pois. Vihreät mä en saa yhteen tämän keskipaneelin takia. Mä saisinko sittenkin? En, koska sinne jää toi violetti. Noin väärinpäin, fuck. Awesome. No more move. Level up. Mikäs tässä? Keltaiset ehkä? Siniset on vähän kaukaa haettu. Koita saada keltaiset. Ai, Swoob. Mikä toi sana edes oli? Mä en nyt taas saa tuolta välistä mitään. Tää oli ihan vitu juosten kustua paskaa tämäkin. Juosten kustua paskaa. Hetkinen nyt. Fantastic. Tää
täällä taas näitä runeja, että just jos päästään sinne no, mua, mua. 6 000 päälle. Eli siis 2 ekaa rundia vitun hyvät ja sitten tuli ihan paska. Ja se pilasi kaiken. Se vaan vaatisi ihan jäätävän hyvän tuurin, että tää koko touhu onnistuisi. Kun saisi yhdistettyä nämä 2 nippua tästä. Mutta ei. Tein sitä vielä huonomman. No more. Hitto! Sellaiset 2 helvetin hyvää alkua, kun saisi taas. No more move. 2 000. Vaiva se vähän vajaa 2 000. Mä näen painajaisia vielä jostain väreistä. Painajaiset puheen ollen. Kattelin eilen tuon Uinuinun lemmikki, niin se originaalin leffa. Tai nimenomaan sen. Mikä 90-80-luvun Uinuinun lemmikki sinne sen nyt olikaan. Paskaksi taas. Se oli aika hyvä. Se oli tosi uskollinen kirjalle, mutta se oli myös, koska se oli vain 1,5 tunnin leffa tai 1 tunti 40 minuuttia, niin se skippaili ihan vitusti. Tai silleen skippaili, mutta niin kun ottaa huomioon, että se oli niin joku lähes 1000-sivuinen kirja. Se oli joku 800 ja jotakin sivua se kirja. Niin toi siinä kirjassa ne asiat tuntuu rullaavan loogisella nopeudella, kun sitten taas siinä elokuvassa kaikki tapahtui ihan helvetin silleen niin kuin salama nopeudella, niin kuin asia toisensa jälkeen vaan tapahtui. Se niin kuin, siinä oli tungettu se 1,5 tuntia suurin piirtein, niin melkein 800 sivua tekstiä, niin se oli vähän semmonen ihan hyvä leffa. Mukavan uskollinen originaalille kirjalle, mut vähän turhan paljon tuota juostiin tarinaa eteenpäin. Kolme tällaista osaa, mitä mä en saa mitenkään yhteen. Fantastic pixel. Se sillä siltikin päälle 2 000, mitä helvettiä. En odottanut tuota. Punaiset. That's all I can really see here. Red.
only see red. Mutta ei mitenkään avulialla tavalla. No, nyt ei ollut mitään muuta kuin tämmösiä... Fuck this! Jos silleen niinku muutaman... Muutaman yrityksen aikana sais semmosen... Tosi hyvän lopputuloksen. Näyttää kyllä aika toivottomalta. Toi ei ottanut yhtään. Eikä muuten tuokaan. Excellent. Excelente. Bueno, excelente. Mun suosikki raiskari supersankari. Voiko sitä kutsua edes supersankariksi enää siinä vaiheessa? I don't fucking know, man. No more move. Okay, tavoite achieved. Ah, kun aina saa sitä tavoitteen vaan, niin kaikki olis vitun jees. Siinä oli keltaista vai keltaista. Ehdottomasti keltaista. Saatiin jo sinisiäkin aikamoiseen bundleen tässä. Ei paha, ei paha. Tähän kun sais vaan muutaman lisää. Tuolta ei oikein taida saada noit tuolta välistä pois. No en tiiä, pistä... It's no good, it's no good. Excellent. Ah, I fucked that one as well. No ei, siitä ei olisi paljon tullut muutenkaan. Ei se niinku... Se ei nyt mitään suurempaa tappioa aiheuttanut. No more move. Level. Okei, 6 000 rundi. Ei, please. What can I say? What can I say? Keltainen, sininen? Ei, sinisiä mä en voi saada, tuossa on niin pitkä gäppi. Ei onnistu. Ei onnistu niinku lähtökohtaisesti yrittämälläkään toi. Siniset, keltaiset, ehkä voitais saada yhteen. Cool.
Oho. Oho! Seis. Siinä on melkein kaikki keltaiset tästä rundista. Ui, oi, kattokaa näitä pisteitä, mitä tästä voi saada. Herran jumala. Okei, tämän paremmaksi tää ei voi mennä. Nyt peli, älä kuseta mua. Awesome. Nyt se tippuu yhtäkkiä jonnekin 2000, niin mä syön pääni. Ah! Oh, look at that shit! Look at that shit! So good! Kai me voitais sitten vielä yrittää saada vaikka violetteekin samaan nippuun. Miksei? Why not? Sitten tästä vaan näitä muutamia ekstra pisteitä. Okei, okay, me saatiin 3 rundista niinku tän 10 000 rundin kuota. Herran jestas. Okei, okay, nyt. Nyt sitten. Sama taktiikka jatkuu. Nyt vaan yritetään päästä niin pitkälle kuin mahdollista. Vihreä. Vihreä, ehdottomasti vihreä. Okei, tää nyt vähän hajoo käsi. Tää ei nyt oo ollenkaan bueno. Ei tuo yhdistelmä ainakaan. Ehkä toi... fuck. No okei, jos ton tiputtaa 2. Me saadaan 1 tuohon lisää. Doesn't help though. Joo ei, se sitten tiputtaa vaan ton pois toista. No. No more moon. Okei. 15 000 unelma. Level. Ei saakeli. Eikö 15 000, seuraava on sitten 21 000. Se on jo impossible. Punaiset. Definitely red. Awesome. Fuck.
some coal. Excellent. No more moves. Vittu kun jäi lähelle. Me melkein päästiin tämänkin jo läpi. Tai tuo 15 tonnia. Mut siis se 20 tonnia on niin, niin vitun mahdoton, että sitä ei ikinä voi saada. Ei, ei niinku vitullakaan. Tuo 15 tonnia on näköjään aika jokseenkin doable, jos käy hyvä säkä. Mut toi 21 tonnia on fucking impossible. Se on paha, kun mä en pysty sanomaan, että onko mä niinkun, onko tällä pelillä loppua, onko tää kirjaimellisesti vaan infinite until you just can't anymore, vai onko täällä joku niinkun oikeesti jonkinnäköinen finaali olemassa tällä pelillä. Mä voin tietysti kattoo. Tai ainakin yrittää kattoo. En mä usko, että me enää päästään noinkaan pitkälle. Toi oli ihan vitun dream. Päästiin tuohonkaan asti. Ui, no yksi vaan jäi. Levola. Okei, sitten. Mikä väri? Miksi tää on niin intensiivinen peli? Tää on joku helvetin haunted fucking hut. Sydän hakkaa vielä ketä musiikin tahtii. Keltaiset. Yeah, I think yellow is the way to go. Toi tippuisi tohon, mutta toi tippuu tonne, mistä sitä ei saisi enää vitullakaan pois. Fantastic. Jälleen kerran väriä, mitä ei saa pois tuolta välistä. In here. Dude. Taas mä hajautin nää niin vitun pahasti.
Mm. Jos mä otan ton pois. Niin mä saan yhdistettyä noin, mutta ei se auta. No more move. Level up. Se oli, ne äskeiset oli niinku ehdottomasti parhaat runit, mitä tästä olisi voinut edes vetää. Kyllä tää tota näyttää siltä, että tää oli tässä, pojat. Nyt mä en oo edes varma, että mitä mä yritän tästä hävittää. Siitkin tuli ihan... Jeppis beppis... Bistehet. No more move. Mitä vitos mä nyt pääsin taas tänne vitu kymppitonin paremmalle puolelle? Älytöntä. Joo, mutta taas tarvittais 5000 pistettä, niin ei. It's impossible. Niin ja etenkin vielä tämmöset saakeli shakkilaudasta, mikä meillä on edes tässä näin. Ei. Hei, ehkä mä olen maailman paras pelaaja vitu Haunted Houseissa. Ehkä mun täytyy tyytyä siihen. Ehkä mun täytyy tyytyä vain olemaan maailman paras Haunted Housen pelaaja. Niin vaatimaton titteli. And it's fantastic. No more move. Joo. Mä lopetan striimin tähän. Ei vaan spike. Pääsit juuri katsomaan, kun mä lopetan tämän. Se oli siinä. Eiköhän mä en odottanut, että mä saisin pelattua tätä peliä näinkään kauaa. Niinku 2 tuntia melkein 40 minuuttia. Pelkästään Haunted Huttia. Tää oli, mua harmittaa, että me ei päässyt tätä läpitte, mutta tää menee niin vitun aggressiiviseksi tää peli jo tässä vaiheessa, että en usko, että meillä on mahdollisuuksia tähän. Mut hei, kiitos vaan oikein paljon kaikille katsojista. Huomenna pelataan jotain harvinaisempaa herkkua. Sitä ette ihan kaikkialta tulekaan näkemään. No ei varmaan, vittu, tää oli varmaan ainut paikka, mistä te ikinä tulette näkemään Haunted Huttia. Okei, tätä harvinaisemmaksi ei tulla pääsemään, mutta lähelle. Joka tapauksessa kiitos oikein paljon katsomisesta. Me nähdään huomenna. Heipä hei!